taistella pandemiaa vastaan. Kiitoksia. — Edustaja Lundén, olkaa hyvä. Kiitos paljon, arvoisa herra puhemies. Tosiaankin nyt keskustellaan tartuntalakien väliaikaisesta muuttamisesta, ja tämä nyt on sanottu kaikki tarpeellinen. Ja mä haluaisin silti kiinnittää huomioon siihen pykälään 58 L-pykälään koskien niin mahdollisesti turistien tulemista Suomeen. Että onko mä ymmärtänyt tätä asian aivan väärin, ja tulen tätä asiaa vielä kysymään edelleenkin. Mutta niin kumminkin niin matkailun avautumisen EU:n ulkopuolisista maista tuleville turisteille kannalta ongelmista on se, että 58 L-pykälässä EU:n digitaalisen koronarokotustodistuksen myöntäminen Euroopan unionin ulkopuolella rokotuksen saaneille rajataan kunnan asukkaille, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että esimerkiksi Yhdysvalloissa rokotuksen saanut matkailija ei pääse Suomessa käyttämään niitä palveluita, joiden käytön edellytyksenä on koronapassin esittäminen. Ongelman korjaamiseksi olisi perusteltua, että 58 L-pykälästä poistettaisiin vaatimus asua kunnassa ja kautta tai rajalla koronatodistuksen tarkistamisen yhteydessä annettaisiin matkailijalle automaattisesti todistus, jota voitaisiin käyttää koronapassia vastaavalla tavalla maan sisällä. Eli tällainen nyt pähkinänkuoressa vielä, että onko nyt niin, että jos tulee vaikka 10 hengen turistiporukka Amerikasta, heillä on kaikki rokotukset Amerikassa hoidettuna, tämän lakiesityksen mukaan niin he eivät pääse Suomessa ravintolassa kello 17 jälkeen syömään, jos ja kun on koronapassi niin kuin tarkistetaan ovella, vaan on ymmärtänyt jotain väärin. Kiitos. Kiitoksia. Ja näin keskustelu on päättynyt.